FVB-rekisteriin merkitty Suomessa syntynyt Tamma Tillis Top Score. Tillis Top Scoren isä on Tangelo van de Zuthove, emä Tillis Malmaison Z ja emän isä Manhattan. Tämän hevosen on kasvattanut Eri Rosendahl ja sen omistaa Hanna Heiskanen. Ja tässä arvioita hevoset Tillis Top Score. Rytmi ja tasapaino erinomainen, etujalan tekniikka erinomainen, takajalan tekniikka sekin erinomainen, selän toiminta erinomainen, laukka erinomainen. Reaktiokyky erinomainen, ponnistus erinomainen, halukkuus ja eteenpäin pyrkimys erinomainen ja varovaisuus erinomainen. Ja nyt vielä tuomari Kari Nevala antaa hevoselle suullisen arvion sekä pisteet. Ja näin. Äsken viimeisenä näistä 2-vuotiaista nähty Tillis Top Score, niin siitä voi todeta lyhyesti, että hevonen oli terävä, mutta rento. Se oli hyvä joka osa-alueella ja näin myöskin joka osa-alueelta tasan 9, joka antaa keskiarvoksi tasan 9 ja kilpailun voittoon.